Tämä talo on rakennettu 90-luvun alussa, tai rakensin sen 90-luvun alussa, ja tämä on tontti, sellainen, täällä on ollut sorakuoppa tässä, ja se on täytetty, mutta se oli 60-luvulla, ja oletimme silloin, että se ei enää liiku, vaan se pysyy paikallaan. Ja alettiin rakentamaan, ja ei tehty maaperätutkimusta, ja minä odotin 8 vuotta. 90-luvun lopulla se oli vajonnut semmoisen 20 senttiä, jolloin se nostettiin tunkeilla ja poluuretaan ja laitettiin tämän lattian alle ja anturan alle. Ja oletin silloin, että se oli sen vajoamisensa vajonnut, mutta kävi kumminkin niin, että se lähti uudestaan lisääntymään. Ja 2007 vuonna tehtiin sama homma uudestaan. Sitten silloin nämä uretaanimiehet sanoivat, että nyt se on kyllä heidän kohdaltaan tämä homma on tehty loppuun, että he ei enää tälle mitään voi. Että nyt sitten, jos tämä vielä lähtee vajoamaan, niin jotakin muuta on keksittävä. Eli se maaperässä oleva ongelma niin täytyy hoitaa kuntoon, muuten se painuminen jatkuu. Jos sitä lähdetään powerpilellä tekemään, niin tehdään tämmöinen yhdistelmäratkaisu, jolla samalla tiivistetään se maaperä ja tuetaan se rakenne. Eli tämä on se paisuntaelementti nyt sitten, mikä ensin työnnetään sinne maaperään. Eli ensin tehdään reikä, ja reikään työnnetään tämä paisuntaelementti. Sen jälkeen sinne injektoidaan tätä polymeeria, ja se paisuu sitten siellä 10-kertaiseksi ja muodostaa sitten tämän polymeeripilarin. Injektoimalla paisuvaa polymeeria näihin meidän elementteihin, niin saadaan tiivistettyä maaperää, ratkaistua ne maaperän varsinaiset ongelmat sekä tukemaan lisäksi kantavia rakenteita. Raivon tapaus on hyvä esimerkki nyt siitä, että miten kun huonosti on vahvistettu maaperä, miten se menee kasaan. Eli tämä talohan on vain niin kuin tuo reuna, tuo tienpolun reuna, semmoisen 15 senttiä. Se oli taas mennyt jo uudestaan, oikeastaan vähän niin kuin nopeamminkin. Tässä on muitakin tyypillisiä esimerkkejä havaittavissa, niin kuin nähtiin, kun mentiin tuon nurkkaan, niin esimerkiksi viemäriputki, sadevesijärjestelmä, jos vuotaa, se huuhtoo maaperää mennessään ja aiheuttaa sitten vajoamia sitä kautta. Muita tämmöisiä tyypillisiä saattaa olla niin kuin epätasaiset maan täytöt. No, tässä soramontun reunalle rakentaminen tulee selkeästi näkyviin. Mutta sitten jos on erityyppistä maaperää samassa alustassa, liikenteen värinät, muut putkerikkoutumiset aiheuttaa näitä painumia helposti. Ne tulee yleensä esiin seinäpintojen halkeamina. Ne voi tulla myös niin kuin ovet, ikkunat saattaa mennä jumiin ja sitä kautta vaikeuttaa niin kuin arkipäivän elämistä ihan konkreettisesti. Lattiat tuntuu vinoilta, kaakelit halkeilee ja näin päin pois. Siinä laitettiin 22 paalua tänne puoleen väliin, molempia päätyjä ja tuonne seinälle metrin välein. Siten, että paalu ulos ja metrin päähän sisälle mentiin niin kuin siksakkia tuonne anturan alle. Ja pojat vaan ensin tutki sen, niin kuin haettiin se kova maan pohja, että kuinka syvällä se on ja siitä se lähdettiin. Se täytyy joka kerta kuitenkin selvittää se ongelman ydin. Minkä takia on käynyt näin? Mikä sen aiheuttaa, että se rakennus painuu? Ja sen jälkeen pystytään vasta korjaamaan se. Eli ei mennä suin päin vaan sinne ja laiteta pilareita, vaan kyllä meidän täytyy tietää, mistä ne asiat johtuu. Osittainhan asiakkailla on jo olemassa pohjatutkimuksia, eli voi olla ihan alkuperäisiä rakennuksen rakentamisen ajaltakin olevia pohjatutkimuksia, taikka sitten kun on havaittu ongelma, niin he ovat jo tilanneet jo aikaisemmin pohjatutkimukset joltain ihan pohjatutkimusyritykseltä. Jos ei tämmöisiä ole, niin sitten me tarjoamme asiakkaalle, että voimme suorittaa tai meidän yhteistyökumppanit voivat tehdä tämmöiset tarvittavat pohjatutkimukset niistä, jotta me saadaan selville, että minkälaista se maaperä on, kuinka paksulti siinä on savea tai onko siinä jotain muita ongelmia sitten, mistä syystä se rakennus painuu. Sitten vielä nostettiin muutama sentti, koska tämä oli jo vajonnut, niin nostettiin sitä vielä vajaa 10 senttiä ylemmäs. Paikka ei rikottu eikä sotkettu. Silloin työn aikana suojattiin vaan varmuuden vuoksi muovilla niin kuin seinät tuossa noin. Ja pihalla ei tehty mitään heti, lähdettiin sitä nurmikon reunasta vaan tekevää hommaa ja se onnistui tosi, tosi hyvin.
Ja nyt se on pysynyt, nyt on 2 vuotta tulee keväällä, että mitataan se, mutta minusta ainakin tuntuu, että missään ei ole, niin kuin, ainakaan en näe, että se olisi niin kuin lähtenyt uudestaan vajoamaan. Mm. Että kaikki on ihan nyt ok. Tässä näemme 2 näitä polymeripilarin päitä, joissa tämä aine tänne maan alle laitettiin. Tuossa on 1 ja tämä väli on noin 2 metriä ja tällä kohtaa on ulkopuolella anturassa on sitten tämä keskimmäinen. Ja näitä tuota tehtiin 3-4 reikää päivässä. Suomalainen innovaatio on levitetty meidän maailmanlaajuiseen verkostoon. Meidän kansainväliset kontaktit tekee perustusten vahvistamistyötä ympäri maailmaa. Me pyritään tuomaan meidän asiakkaille ratkaisu, joka on mahdollisimman häiriötön, ei vaikuta normaaliin elämiseen juuri millään tavalla. Eli ihmiset voivat rauhassa asua kotonaan. Tullaan pienillä laitteilla, tehdään pieniä reikiä, pyritään toimimaan mahdollisimman nopeasti, mutta kuitenkin laadukkaasti. Ja ratkaisemaan heidän arkipäiväiset ongelmat silloin, kun kyseessä on perustusten painumat. Joo, että tämä oli kyllä ihan hieno ratkaisu, että meikäläinen ei olisi mitään muuta voi tehdä tässä hommassa. Minä mietin ja tutkin asiaa ja soittelinkin näihin eri firmoihin, jotka on tämmöisiä nostoja on tehnyt, mutta silloinhan olisi tarvinnut kaikki lattiat rikkoa ja tämä talo olisi mennyt käytännössä ihan aivan sekaisin ja se oli täysin mahdottomuus se homma. Se tuli kyllä kreivin aikaan tämä nykyinen heidän systeeminsä. Mutta ovet pelaa ja ikkuna pelaa nyt ja näin poispäin. Että nyt voi nukkua niin kuin yönsä rauhassa.